Pekka Jouramakka, 4. finaaliottelu edessä. Onko aamupalalla ollut jotain kärmeskeittoa illalle? No ei ole mitään erikoisempaa, että ihan normikaavalla mennään, että nyt vaan pelataan ehjä 60 minuuttia. Niin, pari niukkaa tappioa nyt takana, niin miten te olette joukkueen kanssa käsitellyt niitä? No eipä siinä mitään, piettiin vähän palaveria ja keskusteltiin, että miten mitään pelata, että kuitenkin vähän helppoja virheitä tehty ja kaveri on päässyt siitä naulaa aina peliin, että nyt tänään, niin kuin sanoin, ehjä 60, niin homma jää kyllä himaan. Niin, tällä kaudella on ollut vastaavanlaisia ja vielä pahempiakin paikkoja, mitkä joukkue on aina kääntänyt voitoksi, niin luotto on varmaan ihan 150%. Joo, no ei tässä mitään hätää ole, mutta kyllähän tänään pitää voittaa, sehän on pommin varma, että ei voi kyllä 3-1 tilanteessa lähteä Ouluun, että sitten ollaan jo taas selkä seinään vasten, mutta kyllä mulla on vahva usko, että me tänään oltiin hyviä täällä jo edellisessä kotipelissä, mutta vähän sössittiin se itse se peli ja tänään ei toistu se. Niin, millaista peliä sä tälle illalle povaat? Varmaan just meille olisi ainakin tärkeää, että saataisiin heti semmoinen drive, mikä viimeksi oli, ja se kestäisi sinne loppuun asti. Eli kovaa painetta sinne Kärppien pakille ja kovaa luistelua, niin varmasti ihan hyvä tulee. No joo, kyllä me siihen pyritään, että tänään lähdetään samanlaisella sykkeellä kuin viimeksi täällä kotona, että se näytti toimivan tosi hyvin, että jatketaan siitä. Niin mikä siinä on ollut, että se ei ole ihan se 60 paketti, niin se ei ole pysynyt kasassa, että on tullut parissa ekassa pelissä, niin viimeinen erä oli vähän heikompi ja viimeksi taas alku oli vähän heikompi, niin mikä sitä on tehnyt niin vaikea? No se on tää jääkiekko niin ihmeellinen laji, että välillä tulee tommosia huonoja hetkiä, että ei olla vaan pystytty nyt pelaamaan sitä ehjää ottelua, että nyt on sen aika sitten. Mutta ollaan tosiaan näytetty, että parhaimmillaan kun pelataan, niin kyllä Kärpät on silloin helisemässä, niin uskotko, että tänään ollaan alusta asti saadaan heti hyvä tatsi päälle? No kyllä me siihen pyritään ja kyllä jätkät on latautunut ja haettu energiaa tuossa eilen ja että tänään kun kiekko tippuu jäähän, niin jalka liikkuu ja taklauksia tulee. Vähän meidän piikkinä on ollut lihassa toi Kemppaisen kenttä, että vaikka kaikki tietää, että miten vaarallinen kenttä on kyseessä, niin silti sieltä on tehoja ja maaleja tullut, niin mikä sitä tekee niin vaikein pelattavan vastustajalle? No kyllähän ne hyvin liikkuu ja kiekko liikkuu, mutta vaan pitää ottaa niiltä tilaa ja aika pois, että vähän turhaa passivoidutaan niitä vastaan, että liikaa puolustetaan niitä vastaan, että kyllähän niitä vastaan pitää hyökätäkin ja se on ehkä paras lääke niitä vastaan. Ja varmasti kun hekin on nyt pelannut ihan järjettömiä minuutteja peliä kohden, niin taklauksia ja tuommoista epämukavaa oloa luoda heille, että ei ole niin mukavaa tuolla kaukalossa. No joo, kyllä nyt alkaa varmasti kaverillakin pikkusen jo jalka painaa, että ei ole ihan raikkaimmillaan, että nyt vaan lisää taklauksia ja tilaa ja aika pois, niin kyllä se vähän vaikeutuu se niidenkin peli siitä. Tänään suurin piirtein kello 9 illalla. Onko sarja tasan 2-2? Kyllä se on. Kiitos.